Ai että, tää on kivaa. No pääset joo, mut siinä on se kaveri on nakkaa. Audi! Au! Mun mielestä se Jorko puhuu, että neljään olisi ainakin. Oi vittu! Kehno kyllä. Varmasti kuulee mutkuttaa, että mistellään niin paljon tää. Tää on olemassa ylhäältä. Hyvä. Valuttaa minua. No kis perkele. Oi juma. Nee. Minä seisot. Hei! Helvetti, kyllä se ampuu niitä saatana. Pääsasin ihan ilmaisen hetken, niin tuo sopi huh. Mutta kun mulla on joku kalpelli. Hyvänä. Tuo on tähän storikalla. Yksi oli tässä portilla. Puoli tähän yksi. Nice. Oli pojat sellanen lakisotti tuo minun heiti stikipommi. Ei ookaan. Sen tässä niinku vituttaa. Joo. Morjens. Mä tapoin yhden, mutta kun tämä saatana on vitu ilpo. Mee vittuun nyt, saatana! Luoja! Auttakee! On väärä suunnasta. Lykö! Vitu! Mee vittuun! Kuole, paska! Mä hukkasin. Yksi jäi. Hyvä. Assuin toiseen. Se jäi, yksi jäi tähän. Taisi jäähän molemmat. Joo, näköjään mä ossuin. Joo, se ois tappanut mut seuraavalla laakilla. Pelastet kyllä minun hengen niitä heilat. Korjaili vähän ittiä. Oi vittu! Herra jumala, kun sain paskaa. Oho. Osuuttu yhden kerran pistoolilla. Yksi ammuttu. Toinen jäi. Nice. Totta, ne ei pääse piikkaa suotusti selästä, mutta... Oi! Tipuit sä. Minä tuun nostaa sen. Yksi selästä. Tipuiks sä? Dingillä vihu. Voi elämän kevät. Joo, mitä pahaa tässä nyt voisi tapahtua? Tässä kohan nyt tässä ryömmin... Ai saatana! Huhhuh. Ottakaa, mä laitan vähän valoja päälle.
Starikka hei. Starikka hei. Mitä? Mä täysin teen semmosen 1000 IQ. Pikku jekkupork. 1000 IQ tuota niin ansasi. Joo. Sieltä löytyy ilmeisesti Sparks. Ja tossa mitä tossa on. Tulee vittu mua pää. Sä oot se kaavimpana oleva. Joo. Pingakkaa vähän. En mä oo nähnyt miten se. Oletko tänne väliin? Joo. Yksi jäi. Mä aloitan noita tynnyrietten viereen. Näitä on vähän miinoja. Äläkää. Välttäkää tynnyriä. Oi vittu! Oi vittu, kun on ollut riimi päällä. Se oli aika semmonen messevä. No I'm a Sparks man. I'm a Sparks man. Oota, mä otan kuvaa. No, onko nyt? Oota. Mistä saa print screen? Tuosta. I'm a Sparks man. Aha! Helvetti. Pakana vielä. Ha? Siin. Sitten se toinen on siinä. Siin. Ei jumala. Mitä sä sanoit, että sä juokset perässä ja mä kannan? Noo. Miten pää se meni? Tuuria, missä sä oot? Oi. Oi. Oi, että oli hieno. Hienosta avut pislalla, mutta kyllä tuon granu meni kyllä. Joo, tää oli tota... toi Artsi TV. Ei jumalauta. Niin on. Joo, mä oon kuollut. Jumalauta. No vitu Nartsi TV, saatana, pistetään maan. Hyvä, se on sinä heti aijalla. Päittää vähän. Yksi, missä tain? Ota samaan aikaan. Jäi. Oi, hyvä. Hyvä. No just. Me ensin kuolla. Joo. Ilpon kanssa keskusteltiin ja Ilpo sanoi, että... Niin, ja katoin. Mä ollut hävitään tämä peli. No joo, elämä on.
missä? Ylhäällä vai? Missä? Jotakin tuolla vasemmalla metäänsä. Juu. Siellä on kaksi. Yksi jäi. Toinen perääntyi tuonne pitkään. Toinen jäi. Jäi. Ja tuossa on viimeinen. Tuossa on viimeinen. Ossuin. Jäi. Ai jumalautsi! Ei mitään kuulu. Oli crossbow. Voi vittu, yksi jäi. Toinen jäi. Asa ikkunas. Hyvä. Hieno. Ai vittu. Mitä on kaksi ehkä? Missä helvetissä se on? Paikkas. Pommia vaan. Häkätty. Hyvä. Yes! Hyvä pojat. Mä käyn tässä kärryllä heilaa. Revaatu. Yksi jäi. Tuolla näkyy yksi. Tuolla. Jäi. Se oli yhteislauka. Vittu kun... Pastiikin sisälle. Toinen on uusalla täällä vasemmalla puolella. Molemmat. Molemmat jää. Se oli hieno. Tuolla yksi tuolla, mihin on pingattu tuolla seikin. Siihen tuli nuoli! Voitko kuvitella? Se on käynyt viemässä mun pyssyt. Kaikki. Tuolla. Lasset on viety. Jäi. Ai vittu! Yksi jäi. Oho. Oliko sillä haulikko vai sulla? Kolme on iskissä kasassa. Mulla oli haulikko. Täkätty siihen torniin. Se on siinä puun takana tuossa tornissa. Joo. Nyt taas tippua. Ammu sen puun läpi sitä.
Okei. Okay. Se on ihan tuossa nurkalla. Hiilas, mä... Tässä. Jäi! Yksi jäi. Ai. Joksi kaikki oli siinä. Onko sulla jotain dynamiittia tai jotain heittää sinne? Toinen kuoli sinne. Pusketaan se. Siellä on yksi vielä. Se on siinä yläpuolella. Se on siinä. Tuolla krunkin. Me on vaan sepaleita kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan sepaleita elämän. Ihan jokainen. Moro keskiviikko ja iso kiitos ja rakkautta, siis näitä.